käsittelee nyt sitä aihetta, mitä mä oon tässä parissa aikaisemmassa postauksessakin tullut pohtineeksi, että ajattelin kampauksia opetella laittamaan. Tai ihan ylipäätänsä hiuksia jotenkin muutenkin kuin vaan niinku tälleen. Mulla on meneillään sellainen pieni hiuskriisi, kuten viime keväänä. Mä en keksi mitään hyvää tapaa värjätä näitä silleen, että mä olisin tyytyväinen ja menen pidempäänkin kuin 2 kuukautta. Ja sit toisaalta mä oon just saanut kasvatettua nää tasapituisiksi niistä kaikista kerroksista tai leikkauksista. Että ei huvittais leikatakaan mitenkään, niin mitä jää jäljelle. Mä puhuin, että tekis kampauksia, mutta sit mä ajattelin myös, että vois kokeilla jotain ylipäätänsä uudenlaisia tapoja tehdä tällaisia vaikka kiharoita ja näin. Niin mä ajattelin tällä kertaa aloittaa sellaista kiharoista, joihin ei tarvii kiharita ollenkaan. Mun nää hiukset on tosi painavat, että näissä ei oikein pysy kiharat. Et vaikka mitä tököttejä laittaisin ja sitten teen oikein niinku huolella helvetin paljon lakkaa ja muuta, niin silti niistä tulee laset, että meet ulos ja vähän kosteeta, niin mä löysin sellaisen ihan kokeiltavalta vaikuttavan ohjeen. Siihen tarvitsee foliota, suoristusraudan. Mulla on tällainen Remingtonin, itse asiassa ihan perus hiusharja. 1 ponnari, koska mulla ei oo niin nyt ne enempää kuin 2. Pari eri hiuslakkaa. Tää on tällainen mukava pikkupullero. Sen verran mitä nyt lakkaa ikinä tulee käytettyä, niin on ollut ihan hyvä kokeilla, että tää on sitten perus makettihalpis Rainbow. Sitten jos oikeesti pitää lotrata, niin käyttää sitä. Muotoilevaa lämpösuihketta. Et sellaiset on nämä välineet, mitkä mulla on tässä näin. Ja sit mulla on peili. Tossa noin tällainen patenttiratkaisu, otin tuolta seinältä se 160 senttimetrisen Ikea-peili ja laitoin tuohon sohvan päälle silleen, että mä näkisinkin jotain. Etten ihan sohkuna rupea tekemään tätä juttua tässä näin. Mutta sellainen on lähtötilanne. Mä aloitan nostamalla suurimman osan hiuksista ylös pois tieltä, että aloittaa mieluummin alhaalta kuin ylhäältä. Tarkoitus ei ole tehdä mitään sellaisia hirveän siistejä tai säännönmukaisia kiharoita. Sellainen kunnon villi Beyoncé-pehko olisi sillä jees, jos näillä hiuksilla on mitään mahiksi saada semmosia kiharoita tehtyä. Täällä on nyt muutama haitova. Aloittaa niistä. Sitten ottaa tosta tommosen kapean suikalleen. Jos ne on liian isoja, niin ne kumminkaan pysy. Laittaa sormen tänne juureen ja lähtee pyörittää tätä ja sormen ympärillä. Näin. Ja sitten tungetaan se. Otetaan sormi varovasti pois. Ja sinetöidään toi mytty tonne noin. Näin. Pysy siinä. Tehdään sama näille kaikille muille sitten. Ai niin! No helvetti, mä unohdin nyt sen lämpösuihkeen saatana. No. Mä laitan näihin sitten. We're 1,000 miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would away forever, exalted in the sea.
Kyoto to the Bay, strolling so casually. We're different and the same. Gave you another name. Switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the little hope, you can't shame me when I am with you. There's no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. We set out on a mission to find our inner peace, make it everlasting, so nothing's incomplete. It's easy being with you, sacred simplicity, as long as Nyt ollaan siinä vaiheessa, kun ruvetaan käyttämään suorastusrautaa. Ei tässä muuta kuin lähdetään litistelemään näitä silleen. Näistä tulee tällaisia littäjiä. Jokainen voi olla vähän kuumia. Foliopallerit on litistetty. Et käytännössä nyt ollaan valmiita, mutta mä ajattelin mennä nukkumaan nää päässä ja avata nää vasta huomenna aamulla. Pipo pelastaa sit jostain ihan katastrofia. Hyvää yötä tässä välissä. Huomenta. Kello on vähän yli 8 aamulla. Eli nämä ehti olla suunnilleen 4 tai 5 tuntia mun päässä. Ei tässä sit muuta kuin, että katsotaan mitä näistä oikein tuli. Korkearuuveimmat kiharat, mitä mä oon itselleni saanut aikaiseksi minä. Seuraava vaihe on rikkoa nää käsillä. Nyt nää on valmiit. Mulla ei näistä hirveästi aikaa selittää, mutta mun muistuttaa vähän sellaista Julia Robertsin Tuhaiden kiharoiden ja noiden meidän koulun tärähtäneiden taidemaikoja hiuksilta. Nää on sitä samaa sarjaa. Näitä on tärähtäneitä. Nää mihin mä unohdin laittaa sitä lämpösuojaushuiketta hommelia, niin ne jäi vähän tällaiseksi huonoiksi, mutta nyt ei huomaa tuolta alta. Muuten mä oon ainakin itse tosi tyytyväinen. Varmasti käytän tätä joskus uudestaankin. Näissä on tosi paljon mahdollisuuksia tehdä kaiken maailman eri kampauksia sun muita. Mut silleen, tää oli tässä. Spoge, eikö se nuudeti tää?